Janne Saari. Tässä ollaan Vanderbiltin standilla, FinnSec-messuilla. Vanderbiltillä esillä tänään meidän uusimmat uutuudet kulunvalvontaan, murtoilmaisuun, ovipuhelimiin sekä ComNetin tietoliikennetuotteet. Paljon ollut tänään asiakkaita ja mielenkiintoisia keskusteluita nykyisistä ja tulevaisuuden järjestelmistä. Hi, and welcome to the Vanderbilt booth at the FinnSec 2019. This year we are here to promote one of our partners because Finland is an important market for us in Vanderbilt. We have some great legacy history up here from the old Bewator brand. So basically we're just here to showcase all our new product portfolio within access control, intrusion, cloud-based solutions, but also our new ComNet portfolio, which features some of the best switches and media converters on the market.